Joo, että ensimmäiset harjoitukset takana ja tietysti tässä on niinku intoa täynnä ja hyvä fiilis jäi, että mähän on tavannut kaikki pelaajat tässä ennen näitä harjoituksia ja jutellut heidän kanssaan semmoisen puolesta tuntia ja ollaan keskusteltu niinku siitä, että mitkä on heidän tavoitteita ja minkälaisia pelaajia he ovat. Ja tietysti mulla on ennakkokäsityskin siitä, mutta että aina helpottaa, että on tämmöinen avoin kommunikaatio. Ja, kun meillä on yhteiset tavoitteet, niin me kaikki tiedetään, että mihin me ollaan pyrkimässä. Että, niin kuin tämän päivän harjoitus oli sitä, mitä varmasti se meidän jalkapallo, että me harjoitellaan paljon sitä, että me syötetään oikein, meidän ensimmäiset kosketukset on oikein ja ne palvelee sitä meidän pelityyliä, mikä on semmoista aktiivista lyhytsyöttöpeliä, sen lisäksi me yritetään voittaa, niin me yritetään vielä dominoida pelejä. Että se on kunnianhimoinen tavoite, mutta semmoista mä olen, että tässä on niinku semmoisia vahvoja pelaajatyyppejä, jotka uskaltaa yrittää ja uskaltaa pelata. Ja niin kuin oikeastaan kaikki nämä uudet pelaajatkin, jotka on tullut, niin on sen tyyppisiä pelaajia. Siinä on joka putsattiin toiset. Ensimmäisenä tuli rastus. Niin, että mikä mut Viikinkeihin toi on tietysti se, että Markus Winter ja Jorma Koivukangas vakuutti mut siitä että tämän seuran tavoitteet on oikeanlaiset ja myös niin seura on valmis tekemään asioita se eteen, että mä oon hyvin kunnianhimoinen valmentaja ja mä haluan kunnianhimoisia pelaajia ja se pitää olla kunnianhimoinen se seura ja se mitä keskustelua seurajohdon kanssa käytiin, niin vakuutti kyllä, että Viikingit on kerran ollut siellä auringossa ja sinne on kova pyrky takaisin, että mua niin kuin kiehtoo se, että on selkeät kovat tavoitteet ja sitten on kuitenkin puitteet semmoisessa kunnossa, että niitä tavoitteita voidaan realistisesti tavoitella. Et siinä varmaan niin kuin lyhykäisyydessä, että hyvin motivoivana koen tämän Viikingin.